Saatiin Aleksin kanssa mahdollisuus leikkiä ravintolaa yhden päivän verran ja nyt ollaan kaupassa katsoa vähän aineksia. Mitäs sieltä oikein löytyy? No, tässä olisi näitä mun lempi alustapakat. No on itseasiassa aika hyviä. No yks me on ihan mun suosikkeja. Nää se on aika voimakas. Nää on sika hyviä myös. Se on aika. Meikähän on lähtenyt kanssa vähän itugeimeihin viime aikoina. Ja itu on aika kova. Itu on myös hyvä. Otetaan itui varmuuden vuoksi. Joo. Olisiko sinimailainen? Vai porkkanasalaatti vai itusalaatti? Ei vitsi, me tulee heti riitaa ja mä en tiedä mitä tästä tulee. Mutta me tehdään oma annos joka tapauksessa, me yritetään myydä sitä, katsotaan mitä jengi dikkaa ja jännä nähdä mitä meidän annoksesta tulee. Kato, mestarit tulee pikkusen myöhässä, mutta hyvä näin. Moro. Hyvä meininki. Hyvä meininki. Mitäs meillä on muka? Tämmösiä? Täällä on kaiken näköistä. Niin, me vähän kelattiin Herkuleksen kanssa, että me haluttaisiin tehdä jotain tällaista perinteistä suomalaista kotiruokaa, mutta siihen jotain tällaista hauskaa ylläriä. Alright, ja sitten tultiin tänne Wokkeen ääreen oikein. Niin voiko jännittää saman tien, joudutaanko me tästä tekemään sitä, mutta siis mä oon aina haaveillut makaronilaatikko Wokista, ja Aleksi saman tien sanoi, että joo, tää on meidän annossa. Nyt me saadaan mahdollisuus tehdä tää ehkä sun avustuksessa, jos voit ystävällisesti vähän auttaa meitä. Kyllä mä uskon, että joudutaan vähän auttaa teitä. Kato. Käytä sun veistä. Totta kai. Ja siitä pientä noppaa sitten. Onko sä lähes niinku seuraavaksi? Joo, siitä voi nappaa. No ei, nyt tää lähti. Mitäs, milloin tätä heilutellaan? Onko se ennu tää hyvä? Pieni suola. Niinku tatuoinnin kautta. Joo, todellakin. Kato. Jumala, mä oon seuraava someilmiö. Sinne keskelle saadaan. Nyt se muituu sieltä, niin saadaan se kaikki tossa maku sieltä esille ja irti. Niin. Pitäis laittaa sen mekin ennen ituja. Kyllä se. Mut sit, no, tää on just. Tää on hyvän näköinen. Niin on. Tää. No, kyllä. Saako maistaa? Anna mennä. Ei vitsi. Pitää ottaa vähän tuota makaronia tuolta, koska se on kuitenkin the main ingredient. Ketsuppi. Makaroni. Ja vähän tofua nyt kylkeen. Mielenkiintoista. Tää on ihan hyvä. Tää on oikeesti ihan. Vai oikeesti tää on ihan hyvä? Ei oikein. Ei näyttä mitään valittamia. Hei, te söitte meidän luotakin vokki, oliks hyvää? Oli ihan sika hyvä. Oli? Joo. Mitäs tollee kouluarvo sanois paljon lähteessä? Siis vahva 9. Vahva 9? Joo. Ei perhana. Ansaitsiks tää paikkansa listalla tää kyseinen luotakin vokki? Mä en tunne tätä listaa, niin mä en voi sanoa mitään kokonaisuudesta, mutta kyllä mä tämän uudestaan söisin. Jes, hyvä ja. Kyllähän me nyt jotain saatiin aikaiseksi. Myytiin loppuannos. Totta. Todellakin. Aika hämmentävää. Oh. Mä olin jopa vähän yllättynyt jengelisellä, että tämähän on ihan sika hyvää. Joo. Ei kyllä tossa niinku ihan, tossa ihan mahdollisuuksia. Mutta ottaisitko meitä töihin tai ottaisitko annosta myyntiin oikeesti? Kyllä mä ainakin töihin voisin ottaa ja kyllä se niinku ihan skillsseja löytyy molemmilta, mutta Ehkä pitäisi muutama kerran miettiä, että ei toi ehkä niinku nopein toi pasta on omat haasteensa verrattuna johonkin esimerkiksi munanuudeleihin, mutta kyllä tosta niinku saa tehtyä ihan toimivan annoksen, mutta en tiedä, onko se nyt ehkä niinku pitkän aikaa niin myyvä. Mut kiitos, että saatiin tulla. Joo. Tää oli ihan mahtavaa. Todellakin. Ja ehkä toivottavasti saadaan tulla joskus uudestaankin. Todellakin. Katsotaan sitten tulevaisuuden paikka toi Redissä, kun aukeaa, niin äijät ehkä siellä voi tulla pitää jonkun pienen näköisen pop-upin ehkä. Todellakin. Luota Key Part 2. Oh yeah. Kiitos. Thanks.